tarukargojen rekkoihin. I really have nothing. One tarukargo it glitched and never got comped and never gave narration. LSK doesn't want to talk about it. So. Se ei hoida tollasta. Ei. Se hoitaa vaan komppiut. Niin, So don't expect help from him. No, pyysit, että hello, this faggot stupid helper. I don't think he made a good decision. Can you please look at it? Se on silleen quiet. And even more quiet. Ei edes vastannut mitään. Se sanoo edes no. Fuck you. I ain't owe you shit, I ain't do you shit. Mitä servoja? Hello. Come on, hands up, get out of the truck and put your hands up. Please, sir, please. Get out of the truck! Oh, sorry, no problem. I'm just a, nice guy. Just buying clothes here. No problem. What the fuck? What the fuck? Oh my god. Oh my god. Oh my god. Stop! Stop! Stop now! Se ajoi mun yli hemtillä varmaan vittu 5 kertaa. Onneksi mulla on 45 mäkiä tähän 20, niin mulla kelpaa toi diikempi. Nää rekat mä haluun. Oh, I want them. We are just friends, what are you saying? You are my... You'll never ever do harm. I'll be an... Muuten jos joku niinku tyyppi esim niinku, kun sä robbaat sitä, sit se niinku ajaa sun päätä jollain rekalla. Niin... Tää jätkä jo 5 kertaa mun päätä sillä rekalla. Krussas vielä mun auto. Saa suoraan vaan mennä ja tappaa sen sitten. Ei kannata, mutta... Out of the truck now! Get out of the truck and put your hands up! 5, 4, 3, 2, 1. What the fuck? What the fuck is wrong with you guys? Mitä ne tekee? Ajaa mun yli! Tapa ne! Vittu ammatten siitä lasista läpi. What the fuck are... Hyvä huks. Fuck is wrong with you? Mä menen se toisen perään. Tää ensin ajoi rekalla mun yli, sitten tuli ulos sitä rekasta ja alkoi ampua mua. Kun mä olin silleen, tiiäksä, injured, niin sitten onneksi se loppui se, tiiäksä, animaatio ja mä pystyin viimeinkin sprayassa. Se ei osunut muuhun, et kertaakaan. Sä oisit saanut... Ai eikö se oo viidä? Vittu, se on vähän lisää, saatana. Luuletko sä, että mä reporttaan tätä? Out the truck now! 5, 4... Katsotaan. Get out of the fucking truck! Ammu se. Se pesi pitkitä anna sille 5 sekuntia sit ammut se. Se on siitä kiinni, että mä en saa sitä kiinni. Get out of the truck and put your hands up now. Out of the truck. Ammu se jo. Se lähtee Mä en saa sitä hemtin. Get out of the fucking truck! Mitä vittu roleplay siinä enää tarvitaan? Mä haluun roleplayttaa tän kaa. Se lähtee karkuun. Out of the truck! Kaikki renkaat vaan. Mä oon ampunut jo kaikissa renkaat. Get out of the truck or you will be shot. Now. Get out of the fucking truck. Kirjoita sille. 5, 4, 3, 2, 1. Ammut ikkunasta nyt. Mä sain ikkunan rikki. Your window is broken. Get out of the truck or you will die. 5, 4, 3, 2, 1. Avannut aika helposti vaan sitä äijältä, jos olisi oikea Houdini. Jos edes kirjoittaa sitä Houdini.